Et kun aina on kysytty, että mikä on jotenkin niin suurin musiikillinen vaikuttaja, niin mun on pakko sanoa, että Profide, mikä oli siis bändi, missä mun faija soitti. Et se oli niin pikkupoikana tietysti se juttu, että aina et ne oli semmosia harvinaisia hetkiä, kun pääsi katsoa faijaa keikalla. Ja totta kai ne tyypit, että ne oli jotenkin mun maailmassa silloin sankareita, että ne seisoi silleen jalustalla. Mä kattelin, niin kuin, että vau, että tonne mäkin joskus haluan. Pop Rock tulokas 2001. Vuoden debyyttialbumi 2001. Vuoden myydyin albumi 2001. Nummela Anssikela, 139 306 kappaletta. Päivät, milloin mä pääsin faijan kanssa studioon, kun se joskus otti mut mukaan. Niin, ja jos multa olisi silloin kysytty, että haluatko Anssi lähteä tänään Linnanmäelle vai mun mukaan studioon, niin mä olisin ilman muuta valinnut se studio. Että mä sit istuin siellä tarkkaamassa vaan koko päivän ja kattelin kaikkea, mitä tapahtuu. Että mä silloin jo tiesin, että tää on niinku se mun juttu, että tähän. Että mä tuun olemaan kanssa tuolla lavalla ja mä tuun olemaan studiossa ja tätä mä tuun tekemään. Yleisöäänestys, vuoden 2001 kotimainen artisti Anssi Kela. Tää oli tietysti semmonen ehkä hienoin Emma voittaa, koska tää oli se niinku mikä kansa päätti. Krets vuodelta 57. Tää oli itse asiassa vähän semmonen, että mä palkitsin itseäni niinku Nummelan jälkeen. Tää on siitä lähtien ollut mun ykköskitara, että jossain mielessä on vähän niinku kasvanut yhteen tän kitaran kanssa.